TV ja Select Finland haluaa palkita hyvästä ansiokkaasta työstä erilaisia kotimaisia jalkapalloseuroja täältä Tampereen alueelta. TPV-erityisjoukkue Auringon nousu valikoitui. Auringon nousulla taitaa olla ensi kausi peräti jo 25. toimintakausi, muistanko oikein? Kyllä näin on. 99 aloitettiin. Silloin ei varmasti kovin montaa muuta erityisryhmäjoukkuetta tainnut paljon olla perustettuna. Ei, oli Pirkanmaan ainoa monta vuotta. Että nyt on Valkeakosken Hakalla ollut ja me tehdään yhteistyötä Hakan kanssa. Kuinka kauan itse olet ollut mukana tässä toiminnassa? No TPV:n toiminnassa tämän 24 vuotta ja Ilveksessä olin aikaisemmin jo 15 vuotta, että kyllä siellä on ollut tullut kilometrejä. Millaiset kokemukset sulla on? Miten erityisryhmien tavallaan huomioiminen ylipäätään on muuttunut näiden 25 vuoden aikana? Joo, on se sillain, että nykyään on muita lajeja paljon. Silloin oli se jalkapallo, nyt on salibändiä, on luistelua, jopa tanssia. Ja biljardit ja kaikki tämmöiset menee, niin ei loppujen lopuksi meillä riitä porukkakaan enää, että nyt käy sillä, että meillä oli parhaimpina vuosina, meillä oli yli 60 pelaajia. Ja teidän nykyisistäkin pelaajista taitaa kaikki harrastaa useampaa lajia, koska kun tännekin piti pelaajia saada, niin niillä oli muut lajiharrastukset niin vahvasti päällä, että eivät ehtineet mukaan. Näin on, ja tänään vielä yhtä kysyviä varmuuden vuoksi, mutta sanotaan valitettavasti hän ei pääse. Onneksi jalkapallo on kumminkin se kuningaslaji, eli siihen varmasti löytyy aina sen verran niitä harrastajia, että saadaan sarjat pelattua ja pelit pelattua. No, meillä on tosiaan sen verran porukka vähentynyt, että sen takia me sen Hakan kanssa nyt ruvetaan tekemään, että pelataan niin kuin turnaus niin kuin yhteisjoukkueena. Ja harjoitukset, niin Haka harjoittelee Valkeakoskella ja me harjoitellaan Tampereella. Miten sitä, kun puhutaan erityisryhmästä, kuinka paljon siinä on pelaajia tavallaan laidasta laitaa? Siihen varmasti hyvinkin erilaisista lähtökohdista olevia pelaajia mukana. Siellä on niin monta, kun ei me... Tähän lähti siitä, että olisi pitänyt niin kuin CP-jalkapallojoukkue perustaa, mutta kun ei pelkästään CP, eli liikuntavammaisia, on niin vähän loppujen lopuksi. Sitten on nämä kehitysvammaiset ja sitten nämä muut vammat, mitä on sitten mukaan luettuna tässä. Että eikä me kysellä diagnoosia. Kuka haluaa tulla pelaamaan meille, niin saa tulla pelaamaan. Ei siinä ole silloin. Eli kun ruvetaan pelaajasopimuksia hinkkaamaan, niin ei tarvitse lääkärin todistusta esittää. ei näissä, mutta sitten jos mennään Special Olympic-sarjoja pelaamaan, niin siellä tarvii olla sitten niillä se kehitys. Vamma luokka ja kaikki tämmöiset näin, että sinne ei pääse normaalit pelaajat. Entä miten sitten vertaisit, että sinulla on kumminkin paljon jalkapallotaustaa mukana, niin kuinka paljon erilaista on toimia tämmöisen erityisryhmän mukana verrattuna sitten niin sanottuun normaaliin jalkapallojoukkueeseen? No kyllä tämä suoraan sanottuna leikkimistä on sillä, että ei se ole sillä totista touhua niin kuin tuolla, että ne painaa siellä sen 4-5 kertaa viikossa ja sitten myy sitä loppuaikaa niitä teatterilippuja sitten, että saa se rahat kasaan sitten. Mutta se, mitä pelejä ja harjoituksia olen seurannut, niin semmoinen pelaamisen ilo, se siellä näkyy selvästi enemmän. Se ei todellakaan ole totista touhua. No ei, ja sitten tässä oli yhtenä vuonnakin sillä, että me käytiin Helsingissä pelaamassa joku turnaus ja me hävittiin se. Niin ei sillä ollut mitään merkitystä, kun päästiin hampurilaisille sen pelinpäivään. No se, joo, asiat täytyy osata suhteuttaa oikein. Näin on. Nyt tosiaan alkaa sitten 25. kausi, juhlakausi, ja teillä nyt Hakan kanssa yhteistyötä. Mitä odotat nyt tulevalta kesältä? No se on vielä hyvin paljon auki, että miten tämän Hakan kanssa, ei me olla vielä yhtäkään palaveria sillä pidetty, että kuinka me tästä lähdetään meneen yhteen matkaan, mutta kyllä siitä varmaan hyvä tulee. Ja varmasti niin teillä kuin kaikilla muillakin jalkapallojoukkueilla ympäri Suomea on se varainkeruu yhtenä isona ongelmana. Onko teidän ollut helppo löytää oma markkinarako? No ei meillä sillä tavalla, on käynyt sillä tavalla, että mä oon omasta työpaikaltani
kerännyt ne. Ja no, nyt mä jäin eläkkeelle sieltä, että mun tarvii sitten niiltä vanhoilta työkavereilta käydä kerjäämässä. Niin siinä mitataan sitten se, että millainen maku on jäänyt työkavereille. Näin on. No yhtään ei ilmeisesti tule huonoon hetkeen Pallo TV:n ja Selectin lahjoittamat joukkueen pallot. No kyllä, näitä aina kuluu. Ja sitten kun meille tulee uusia pelaajia, niin ne on ihmeissään, kun ne saa pallon. Jos heillä ei ole koskaan ollut edes palloa, niin saa pallon käteen. Ja ensimmäiset harjoituksen ja uusi pallo käteen, niin mä olen, että se tuo sitä lisää potkua siihen touhuun. Se on varmasti juurikin näin. Miten paljon ylipäätään erityisryhmäjoukkue, esimerkiksi nyt Auringon nousu, kuinka paljon siellä tavallaan joudutaan ylipäätään painiin sen suhteen, että saadaan varusteita? Joutuuko pelaajat kaiken hankkimaan itse? Kyllä joutuu itse hankkimaan, mutta me ollaan niin paljon pientä budjettia pidetty, että me hommataan vaan pelipaita. Siis joukkueelle ne saa jokainen, no, lunastaa tietenkin itsellensä se, mutta ei meillä ole sellainen pelihousuista, sukista, tämmöisistä niin kuin väliä. Eli et yhtään laita pahitteeksi, jos nyt joku pirkanmaalainen yritys näkee ja katselee tämän ja päättää lahjoittaa vähän euroja teidän toimintaan, niin et pistä hanttiin? No en pistä. Kyllä meillä on tuolla kissat hallilla, niin me käydään siellä ja maksetaan Ilveskissoille kyllä siitä vuokraa kyllä. Että. Nyt kun te saatte uudet pallot, siis kyseessä ei ole tämä pallo, tämä on nyt vaan näytepallo, te saatte ihan aivan uudet brand new Selectin pallot käyttöön, tulisi tammikuun aikana. Mitä luulet, tuleeko ne oikein kunnolla sitten myöskin käyttöön? Kyllä tulee, aivan varmaan tulee. Että kaudessa menee pallo jo siihen kuntoon, että melkein tarvii seuraavalle kaudelle uusi hankkia. Kyllä näin on. Kiitoksia Risto tästä, ei muuta kuin paljon tsemppiä teidän koko joukkueelle. Erittäin hyvää joulua ja uutta vuotta ja tulevaa kautta. Kiitos paljon. Samoin sinne.